Pepe oli isoin persona, jonka mä tunsin. Pepe rakasti joka ikistä ihmistä, jonka se tunsi koko pienestä sydämestään, niin Alisaa, Santtua kuin mun äitiä ja tätiä. Ja joka ikistä mun kaveria, joka tuli moikkaamaan Pepeä. Mä aina pelkäsin, että mä joutuisin tekemään tämän videon joku päivä, koska Pepe oli tosi kova tunkemaan paikkoihin. Ja se on melkein jäänyt oven väliin ja vittu kaappien väliin ja laatikostoihin, ja mä oon melkein istunut sen päälle satoja kertoja, ja se on tunkenut mun paidan alle, ja se on... Pepe vaan oli kova tunkeilemaan joka paikkaa. Mutta mä haluan, että Pepe muistetaan siinä isona persoonana, joka se oli, ja että mä pääsen lopulta jatkamaan mun elämää jossain vaiheessa, mikä tulee olemaan kyllä semmi vaikeaa, koska Pepe on ollut kirjaimellisesti kaikessa, mitä mä oon tehnyt. Siis joka ikinen peli, joka ikinen YouTube-video, elokuva, Discord-puhelu, kuunneltu biisi, siis kaikki, mitä mä oon tehnyt tämän 2,5 vuoden aikana mun huoneessa. Pepe on ollut paikalla ja nauttimassa siitä mun kanssa. Ja Pepe on suurimmassa osassa mun videoista, isossa isossa osassa mun Instagram-kuvista ja sadossa ellei tuhansissa snapeissa. Ja tosiaan Ykellä tulee olemaan vielä vaikeampaa kuin Pepellä, koska se on etsinyt sitä koko aamun ja viime yönä ihmetteli, kun Pepe ei tullut nukkumaan sen kanssa. Mut me joudutaan hommaamaan Ykälle uusi kaveri, koska se ei vaan voi olla yksin. Mutta kukaan ei ikinä tule korvaamaan Pepeä. Mä oon kanssa kerännyt kansioa, mihin mä laitoin kuvia Pepeestä, koska mä tiesin, että tää päivä koittaa joku päivä. Ja mä oon oikeesti tehnyt ihan vitusti painajaisia ja tiennyt, että tälleen saattaa käydä joku päivä, että Pepe vaan jää johonkin alle, koska se oli semmoinen ihminen. Kaikki isoimmat persoonat kuolee vittu nuorena, joten hyvästi Pepe. Joten tiedättekö te, mä olin tässä näin katsomassa YouTube-videota telkkarista. Ja sitten Pepe oli tässä näin, se yritti syödä tätä vitun mun tuolin käsinoja, mitä ne tykkää syödä. Joten mä otin tästä tämän vitun Jaffa-peiton tai Fanta-peiton, heitin sen tohon päälle, ettei ne vois syödä sitä. Ja jotenkin sillä välin Pepe oli lentänyt näiden tyynyjen väliin. Ja mä oletin, että se meni tyyliin jonnekin tonne telkkarin päälle tai vittu verhojen päälle tai jotain, koska Pepe ei tykännyt niin kuin tunkeilla mihinkään tyynyjen väliin tai muutenkaan leikkiä sängyssä. Että se aina istui tässä, koska mä olen kieltänyt sitä leikkimästä sängyssä, koska mä aina pelkäsin, että se tyyliin vittu mä nukun ja se jää mun alle tai jotain. Ja muutenkin se on vittu monta kertaa, se on monta vitun kertaa melkein jäänyt tähän väliin. Niin siksi mä oon aina avannut ja sulkenut ovea tosi varovasti, ja se on kerran jäänyt silleen, että sen pää jäi tämän alimman kaapin tähän niin kuin väliin, kun mä olin sulkemassa tätä, mutta me saatiin se sieltä irti ja näin. Se on kans jäänyt tänne ylimpään kaappiin jumiin, se on mennyt tänne kaappien taakse jumiin, kun se oli vähän semmonen, että se tunki vittu joka paikkaan. Mutta mä tiedättekö te, nopeasti heitin tän tohon päälle. Istuin takaisin, ja sitten yli 5 minuuttia myöhemmin mä ihmettelin, koska vaan Ykä oli äänessä, että mitä vittua Pepellä on tapahtunut. Ja mä yritin etsiä sitä, tiedättekö te, kaikkialta. Ja sitten mä tajusin, että se on vittu täällä näin. Ja mulla ei oikeesti ole mitään vitu hajua, että missä välissä se kerkisi lentää tonne, ja sitten vielä tunkeutua tänne väliin niin nopeasti. Mutta, niin.